tää on mulla rekryt. Sotono! Joo joo. Secure the container. Joo, se on tässä alhaalla. Resume securing the container once the threat is neutralized. Secure the biohazard container. Good work. The biohazard container has been located. The reinforce are kids. Why? Why? Joona. 10 seconds before. Mitä? Ne reinforcea saittiin, vaikka se on lastenhuoneessa. Ihan, mennään sikkaan sisään. No niin, just sitä mä ajattelin. Ah, oh, fuck, mulla ei pritsin saa se. Oh well. Mulla ei pritsin saa se, se on vähän rip. Onks se saitille joku? Oh. Mä otan valoa sen. Mä menen sisään jo. Mä oon heitetty jo valo. Päitä valoa käytävää. Ketä reinforcea lasten planeen? That's what happens when you do it. Kauheksissa sitä vähän vielä impactia, enemmän tosta. Located the biohazard container. Syntyispä ne täältä. Juu, kyllä. Ne syntyi sieltä. Assistei tulee. Pusella on kilpiä, montakneella on kilpiä. Ne on molemmat pihalla. Missä loput? Usea tässä mun edessä, monta kertaa kanssa. Interrasse, jolo. Alkaa nyt mua ampua. En mä ammu sua, se tokki ampuu, tai ruukki ampuu sua. Get fucking ready. Ei voi muut sanoa get fucking ready. Ei. Se. Kärry. Surprise motherfucker. Voi rulla tei. Voi saatana mä pelästi. Mä oikein enempää. Sinne. For last opportunity. 10 seconds left. 5 seconds left. Ei, ei. Mission success. Jaha, minkä slutsi sä ne otit? 1v3. Noni. Fuck, niin mä en vittu. Hostile activity neutralize the threat. Mission successful.
4 has a 20 on the hostage. Really, nigga? Oli siellä puolella sit. En drone sit käytävää. Drounat teitä ylhäältä. Joo, ne siellä on PP kans. Sama ovi. Yläpuolella, siellä voi olla Joona. Mä sanoin, että mun drounat teitä ylhäältä. PP kone peräosas. Kipana tulee mun yläpuolella. One friendly remaining. Niin kun hipana on siellä. Oh god! Lata, lata, lata. Op 4, last operator standing. 15 seconds. 10 seconds left. Op 4 eliminated. Successful. Joo, joo. Ei painet. Blackbeard tuli sisään. Joo, Blackbeard on ignoroitu. Vitsi on Taku, mä sanon sut liiva. Menee pois. Täällä ei oo ketä. Käy hakee se. Se menee pois muuten. Siellä on hipan. Petrus on siinä. Siellä on... Petrus, ota se. Nice. Hyvä, Pete. A few moments later. Mä kato kolmos. Noni. Katto luku päällä. Joo. Ei tarvitse piikat. Ei vai. Katto luku päällä. Arvasin, mäkin piikkasin sitä kyllä itse. Mä en sen jälkeen kun mä olin piikon, niin mä sanoin, että ei tarvitse piikata. Mut ihan mä sitä sillä lailla, että mä rappeloin, että se tulis sieltä hunttaamaan. Se ei mene sitä. Hello, motherfucker! No, vitsi lataat. Mira on jossain saitin lähellä viimeksi nähty. Voiko tsekkaa? T4. Quit! Oh, baby, a triple! Yes, oh, yeah! Mä liian se, hengitä, hengitä. Sano jos jotain, sano jos jotain. Perkele viekö. Kouhee hiki. Soija housus. Kyllä. Soija housus, what the fuck. Jesse kehtää oikeesti sanaa, että ei tuu kytkimiin. No nyt tulee. Dude, you're lying.